Hyvää iltaa. Nyt seuraa lottokierros numero 6 arvonta. Arvonta alkaa. Arvotaan ensimmäinen numero. Kahdeksantoista. Toinen numero. 40. Kolmas numero. 29. Kolmas numero. 10. Ja viides numero. 13. Ja kuudes numero. 39. Tulos 6 oikein on siis 10, 13, 18, 29, 39 ja 40. Vielä arvotaan 2 lisänumeroa. Ensimmäinen lisänumero. 5 ja toinen lisänumero. 9. Toistan vielä tuloksen 6 oikein. 10. 13, 18, 29, 39 ja 40 sekä lisänumerot 5 ja 9. Loton vaihdossa on tapahtunut lievää nousua, joten ensi viikolla voi yhdellä 6 oikein tuloksella voittaa jo noin 850 000 markkaa tai 1 300 000, ellei tällä kertaa löydy yhtään täysosumaa. Veikkaajille lähetetään viikoittain noin 100 000 voittoa. Näiden voittojen perille tulon takaa se, että nimi ja osoite on kirjoitettu oikein. Muistakaa myös, että kuponkiin saa merkitä vain yhden henkilön nimen. Tätä ohjetta on ehdottomasti noudatettava. Työmarkkinajärjestöjen väliset neuvottelut tulopoliittisesta ratkaisusta ovat käynnistyneet. Näiden kurkistusneuvottelujen pohjana ovat eri etupiirijärjestöjen suorittamat tutkimukset. Tätä tutkimustoimintaa tuetaan veikkausvoittovaroin, sillä muun muassa Työväen taloudellinen tutkimuslaitos sekä Pellervo-seuran taloudellinen tutkimuslaitos saavat toimintansa tukemiseen tänä vuonna 1 200 000 markkaa. Oikea rivi vakioveikkauskierroksella numero 6 on seuraava. 2, 1, risti, risti, 1, 1, 1,
Riippuu.